Emma tässä moi. Mä ajattelin kertoa teille EU:n puheenjohtajuudesta. EU:n lainsäädännöstä vastaa kolme toimielintä: komissio, Euroopan unionin neuvosto ja parlamentti. Se puheenjohtajuus liittyy tähän neuvostoon. Ministerineuvosto päättää EU:n asioista yhdessä parlamentin kanssa. Komissiosta taas tulee lakialoitteet niiden päätettäväksi. Ministerineuvoston puheenjohtajuus kiertää jäsenmaalta toiselle puolen vuoden jaksoissa. Puheenjohtajamaan tehtävänä on yhteisen edun ja kompromissien tavoittelu. Miksi tämä sitten on tärkeää? Tällä hetkellä ilmastonmuutos on yksi isoimmista jutuista, joihin EU voi vaikuttaa. EUn tavoitteena onkin olla suunnannäyttäjä ilmastoasioissa. Vain yhdessä me voidaan vastata maailmanlaajuisiin haasteisiin. EUn puheenjohtajamaana toimiminen on siis aika upea juttu.